Hello, hello! Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Laakkonen Minin kanssa. Ja me itse asiassa tässä Tomaksen kanssa ollaan nyt viimeistä kertaa meidän Mini Countrymanin kyydissä, mutta itse asiassa saadaan käyttöön uudempi malli tästä samasta autosta. Eli Countryman on tulossa, mutta jotain ehkä juttuja on freesattu autossa, eikö näin oo? Se on just näin. Ja katsotaan, jännityksellä odotetaan, että onko eri väri, koska meillä oli tässä autossa värinä Thunder Grey, niin katsotaan, minkä värinen Mini tulee nyt alle. Mut joo, nyt me ajetaan tonne Laakkoselle ja tutustutaan meidän uuteen autoon ja hyvästellään tää ihana auto. Se on vähän haikeeta, koska tää on ollut ihana, mutta varmasti on tuo uusikin. Tässä se nyt kuulkaa on meidän uusi Mini. Mitkä se on ensimmäiset fiilikset? Siis törkeen hieno, hirveen kliini. Ja tää saattaa näyttää kuvaa valkoiselta, mutta kun kuvataan tarkemmin, tässä on sellainen silver valkoinen viba. Vähän sellainen helmenvalkoinen meininki. Ihan törkeen hieno. Nyt ollaan meidän uuden Mini Countrymanin kyydissä. Kyseessä on taas plug-in hybrid auto, mikä on ihan mahtavaa. Ja näettekö meidän kattoikkunan? Siis kuinka siistiä? Kun oltiin tuolla liikkeessä katsomassa, niin mulla oli ihan sellainen fiilis, että teki mieli tuulettaa, koska mua jännitti aika paljon, että minkä näköinen tää on, niin tää on ihan sairaan siisti, tuollainen helmenvalkoinen ja musta sellainen tyylittely, niin ihan törkeä hieno. Autossa on myös tosi paljon uusia ominaisuuksia verrattuna tuohon meidän edelliseen, vaikka käytännössä sama auto onkin kyseessä. Mutta mä kerron niistä vähän myöhemmin tällä videolla lisää. Mut nyt me vähän fiilistellään uutta autoa, ulkona ihana keli ja upea ruska. Ai että, kyllä meidän nyt kelpaa. Kyllä meidän kelpaa. Minit best. Siistii. Hyvää huomenta. Mä ajoin just treenikselle ja tästä alkaa tanssitreenit. Uusi auto on tuntunut erittäin hyvältä ja yksi miellyttävimmistä jutuista on ehkä se, että tässä on automaattinen penkin säädin. Eli vaikka Tomas olisi ajanut edellisenä iltana ja sillä on tietysti eri lailla penkki säädetty, koska se on mua paljon pidempi, niin sit kun mä avaan lukituksen mun omilla avaimilla, niin tää penkki automaattisesti säätää tän siihen tiettyyn asentoon, joka on mulle sopiva. Ja se ehtii tehdä sen ennen kuin mä edes istun tänne autoon. Joten kiitos Mini tästä ihanasta pienestä arjen luksuksesta, ettei tarvi joka kerta alkaa säätää näitä erikseen, kun kuski on vaihtunut. Nyt mä menen tanssimaan. Pitkä treeniviikko takana. Ai että, kyllä tuntuu kropassa. Meillä oli siis 2 tanssia täksi sunnuntaiksi opeteltavana. Ja sen takia treenitunteja on nyt ollut vähän enemmän. Ja parina päivänä vedettiin ihan tuplatreenipäiviä, että käytiin aamulla reivaamassa ja sitten illalla uudet setit. Niin nyt tuntuu erittäin hyvältä, että tämä perjantai-ilta on vapaa. Ja voi vaan ottaa iisisti ja antaa kropan palautua. Mutta olen kyllä tämän syksyn aikana huomannut sen, mikä on onni, että mun kroppa palautuu aika nopeasti. Että se ei välttämättä tarvi sitä kokonaista lepopäivää, jotta se on taas valmiudessa, vaan aika nopeasti palautuminen onnistuu. Ja mennään hyvällä tsempillä ja energialla eteenpäin. Ja hyvä niin, koska oikeastaan vapaa-päivän konsepti on muuttunut vapaa-illoiksi, että vapaa-päiviä ei ole tässä kyllä toviin vietetty, ja se on mun ihan omasta tahdosta, koska mä oon huomannut, että jos mulla on kokonaan tanssiton päivä, niin multa katoaa semmoinen tietynlainen fokus, ja sen takia mä haluan, että joka päivä on treenejä. Et joskus on sitten vaan vähän vähemmän tunteja kuin toisina päivinä, jotta sitten myös ehtii kerätä voimia ja palautua. Jotkut on kysellyt, että miten mä yleisesti jaksan ja miten mä oikeasti voin tällä hetkellä. Syksy on ollut aika haipakkaa, mutta rehellisesti voin sanoa, että voin tosi hyvin ja oon jaksanut paljon paremmin kuin mä ajattelin. Ihan niin kuin henkisesti ja fyysisesti.
rankkaa kyllä on ollut ja on edelleen, mutta mä oon pystynyt nauttimaan tästä koko syksystä ja mulla on semmoinen into ja hyvä fiilis säilynyt tanssia kohtaan koko ajan ja haluan vaan oppia lisää ja fiilistellä tätä kaikkea nyt niin pitkään kuin se on mahdollista. Mutta joskus on haastavampia päiviä, joskus tulee sellaisia epäonnistumisen fiiliksiä. Kyyneleitä on vuodatettu sen takia, että tulee fiilis, että ei pystynyt vaikka parhaaseen mahdolliseen suoritukseen tai jotain vastaavaa, mutta sillä on oikeasti tosi suuri merkitys, miten paljon te olette tsempannut mua ja laittanut mulle viestiä, että hyvin sä vedät, joten suuri kiitos siitä. Mutta koska mun useat päivät on semmosia, että mä aikaisin aamulla lähden treeneihin, sit mä tuun kotiin pariksi tunniksi ja lepään hetken ja lähden uudestaan treeneihin, niin täytyy kyllä sanoa, että tämmönen kodinhoito on jäänyt aika vähäiselle. Ja mun on pakko sanoa ihan näin julkisesti suuret respektit ja kiitokset Tomakselle siitä, miten iso tsemppi se on ollut tämän koko syksyn. Jaksanut tsempata mua, ollut tukena ja sitten pitänyt tämän kodin kondiksessa. Mulla ei ole ollut ihan hirveästi voimavaroja siivota tai pitää kotia järjestyksessä, niin Tomas on onneksi ottanut siitä koppia. Mut nyt kun mulla on vapaa ilta, niin mulla on aikaa ja energiaa tehdä iltaruokaa mulle ja Tomakselle, kun Tomas tulee kohta kotiin. Mä ajattelin tehdä sellaisia tortillarullia uunissa. Eli tavallaan tortilloita, jotka täytetään, mutta sitten ne rullataankin valmiiksi, laitetaan vähän juustoraastetta siihen ja sitten uuniin. Tulee ihan superhyviä. Mä ajattelin laittaa väliin ihan jotain perussalsaa, eka levitän pohjalle, sitten tonnikalaa, fetaa, ehkä ananasta, juustoraastetta ja sitten vaan kieritetään rullalle ja paistetaan. Suosittelen testaamaan, jos et ole testannut tortilloita tämmöisessä muodossa. Kysymyksen Instassa liittyen mun palautumisrutiiniin, että mitä asioita siihen kuuluu viikoittain tai päivittäin, jotta pysyn henkisesti ja fyysisesti kunnossa tansseja varten. Ja vaikka mä oon aika rutiininomainen ihminen, kuten te tiedätte, niin mulla ei nyt suoranaisesti ole mitään rutiinia, mutta tiettyjä juttuja toistuu. Esimerkiksi se, että mä käyn joka viikko hieronnassa. Urheiluhieroja Mikko Mannisella. Mulla on parin tunnin palauttava hieronta, joka on kyllä ihan must-juttu joka viikko, koska aina vähän tanssilajista riippuen paikat kipeytyy tosi paljon, niin on hyvä saada lihaksia auki sitten siellä ammattilaisen käsissä. Mä nukun joka yö ainakin 8 tuntia. Se on kans ihan pakollinen juttu, jotta jaksaa treenata paljon. Terveellinen ruokavalio on ehkä sellainen, minkä mä haluan mainita. Ja kuten mä oon aiemminkin maininnut, niin pitää syödä kyllä paljon enemmän kuin ennen, koska kulutus on niin suurta. Mä käyn saunassa aika paljon. Se on ollut aina sellainen juttu, mikä rentouttaa tosi paljon sekä kehoa että mieltä. Niin sitä on kyllä tullut tehtyä ihan useamman kerran viikossa. Silloin tällöin mä käyn jossain hemmotteluhoidoissa, kuten kasvohoidossa tai jalkahoidossa. Ja ne on sellainen ihana spessu juttu. Aina silloin tällöin. Ehkä sellainen asia, mitä mä kaipaisin lisää, on ulkoilu. Mutta siihen jotenkin ei vaan ole ihan hirveästi ollut aikaa tai jaksamista. Jos mä oon vaikka 8 tuntia tanssinut päivässä, niin mun ei vaan tee mieli lähteä ulos kävelylle, vaikka se kuinka hyvää tekisikin. Et sitten ehkä vähän rauhallisimpina päivinä olen käynyt haukkaamassa happea, mutta valitettavan vähälle se on kyllä jäänyt. Venyttely on kyllä sellainen asia, mikä on tullut tässä tämän syksyn aikana mukaan kuvioihin. Siis mä oon inhonnut venyttelyä. Ja ei se nyt ihan lempparijuttu tälläkään hetkellä oo, mutta siinä on vaan huomannut sen, miten paljon se sitten auttaa jaksamaan ja miten niin kuin paljon helpompi on tanssia, jos on venytellyt vaikka edellisenä iltana. Sitten ihan henkisen puolen juttuja tosi hyvää tekee se, että
on joka päivä sellaista aikaa, kun ei mieti näitä uusia koreografioita tai muitakaan paineita liittyen koko kilpailuun. Et Thomas on mulle joskus joutunut muistuttaa, että hei, nyt ajatukset pois tanssista, puhutaan ihan jostain muusta. Ja se tekee kyllä hyvää. Ja on tosi tärkeetä. Yksi mun lempparijutuista on jääkylpy jaloille. Sitä en ole joutunut tekemään enää niin paljon kuin alkuvaiheessa, koska jalatkin on tosi paljon jo tottunut noihin korkokenkiin ja ylipäätään siihen, että paljon tulee treeniä. Mutta se on ihana tehdä saunassa. Mä oon nytkin menossa saunaan, niin voisin kyllä tehdä jääkylvyn sinne. Jotenkin se on ihanaa, kun on kuumassa ja sit jalat on jääkylmässä vedessä, niin se on ihanaa. Suosittelen joskus kokeilemaan. Mutta tässä niin kuin muutamia juttuja, mitä mun tulee tehtyä. Ja nämä asiat mä oon kokenut toimiviksi. Ja näiden asioiden avulla on jaksanut painaa läpi syksyn. Mutta nyt mä meen sinne saunaan ja Thomas tulee kohta kotiin. Ja sitten me kuulkaa ruvetaan katsomaan Mandaloriania. Aamutreeneissä käyty ja nyt mä oon matkalla kynsihuoltoon. Pääsen näistä eroon ja laitetaan tuliset tangokynnet. Saa nähdä. Thomas, kerro mikä on sun lemppariominaisuus meidän uudessa autossa. Saako se olla ominaisuus, joka oli myös siinä vanha? Saa, ilman muuta. No kyllä se varmaan on tuo vakionopeuden säädin, joka muuttuu eellä olevan nopeuden mukaan. Se on niin mukava ajaa pitkää matkaa. No se on kyllä totta. Me ollaan kyllä ihan superfiiliksissä oltu tästä meidän ministä. Tää on helpottanut ihan super paljon arkea. Jotenkin vaan on helpottunut elämä, kun pääsee hyppäämään auton kyytiin. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä oon ehkä eniten fiiliksissä tässä autossa, meidän kattoikkunasta, nahkapenkeistä ja sitten tuolla on ihan supersiistit takavalot, niissä on semmoinen niin kuin Union Jack -lippu siinä takavalossa. Jotenkin ihan sairaan siisti pieni yksityiskohta, joka tekee tästä autosta tosi persoonallisen. Tässä on myös ihan hirveästi kaikkia sellaisia teknisiä ominaisuuksia, josta sitten sellaisena tech-hifistelijän, tai en mä tiedä onko mä hifistelijä varsinaisesti, mutta sellainen tech-fiilistelijä ehkä, niin joista mä tykkään. Tässä on niinku adaptiivista vakionopeuden säädintä, mistä mä sanoin, että se on yksi mun lempiominaisuuksista, adaptiiviset LED-valot. On uusittu kaikki puskurit ja etumaskit ja sitten löytyy kosketusnäyttö tässä. Tähän saa kartan ja kaikki niinku Bluetoothilla musaa. Sitten tuolla on tollainen näyttö, mihin tulee kaikki mittaristot ja kaikki. Tämä on myös päästölukemaltaan parempi kuin aiemmat minit, eli se on myös sille ympäristöystävällisempi. Joo, ihan super tärkeää on se, että auto on hybridiauto, että pääsee myös kaupunkiajoon ajamaan sähköllä. Joten suuri kiitos Laakkoselle, että saatiin minikäyttö. Yeah. Jatkuu dinnerillä Brondassa. Mennään nyt muutama päivä etukäteen juhlistamaan meidän 6. vuosipäivää. Mulla on päällä tämmönen nahkamekko tällä kertaa ja sitten ihan mustat sukkikset. Ja ajattelin laittaa ihan hopeat maiharit jalkaan. Ei olla oltu pitkään aikaan ulkona syömässä, joten kiva mennä ihan pidemmän kaavan kautta syömään. Ravintolasta selvitty kotiin, käytiin hakemaan myös jälkkärikarkit, oi että, ihan best. Oli ihana pitkästä aikaa käydä ravintolassa ja muutenkin viettää aikaa yhdessä tolleen, että keskitytään siinä hetkessä nyt vaan pelkästään toisiimme eikä puhuta mistään työasioista tai muista stressin aiheista tällä hetkellä. Tää syksy on ollut kyllä tosi kiireinen ja välillä yhteinen aika on aika kortilla. Mutta sen takia on tärkeää pitää tollasia treffi-iltoja aina silloin tällöin.
Mut kiitos tosi paljon, että katsoitte tämän videon. Peukut ylös, jos My Date ja My Weekit ja My Weekendit ja mitä näitä nyt on, maistuu. Me nähdään ensi videossa. Siihen asti. Moi moi!